Se muori halusi niitä hedelmiä. Tässä niitä nyt on. Banaaneja. Ei parempaa löydäkään. Parempaa ei löydä. Delfinomma saarelta. Tervehdys kaikille. Minä olen Blizzarske ja mukanani jälleen Oski. Sitä mä en mangaka, tietenkin. Tervet taas. Häntähän me saaneet lähtemään ensimmäisen jakson jälkeen. Minä lähden mihinkään, jos kyseessä on Sirena Beach. Perhejäsenen känkkäräkkäily saatiin onneksi loppumaan, niin päästään jatkamaan taas. Sunshine ja Oskis toimii myös minun Elgato-valvojanani, jottei... Joka pylän täällä kännykkää vähän, etten taida olla pikkahäkään. Pidä se naamas tuolla edessä. Pidä naamani kyllä tässä Elgatossakin, koska samaa peliähän tässä molemmissa näkyy. Episodi 3, Mysterious Hotel Delfino. Kolmas tehtävä tässä Sirena Beachissä. Koitetaan tässä saada paljon tehtäviä tehdyksi. Ja täällä ollaan. Ihanassa Sirena Beachissä, jolle minä olen jättänyt mä laukkuin. Täällä Noki-pariskunta katselee auringon lasku. Ja minä otan tästä Blue Coin. Kato vaan. Täällä on muitakin Blue Coineja, mutta nyt en ole 100% tätä läpipelolta pelaamassa edes, niin se ei nyt enää ole väliäkään. Anteeksi. Mitäs herran asiaa? Oh, Mario herra, tulkaa sisään. Aistin jotain pientä juttua, joten tules nyt jo. Aistin sinussa pientä huole. No niin, nyt meillä on reppuset avoinna ja meillä on nimestä tällä Yoshi vasemman puolelle. Siinä pitsiä. Siinä on. Siinä hotelli, anteeksi. Mitäs tässä Mysterious Hotel Delfinossa piti tehdä? Se oli varmaan se, että sun täytyy mennä siinä yläkertaan, siellä oli joku huone. Joo, mä tiedän sen, mutta tänne et vielä pääse. Kasino on vielä auki, eli täytyy saada kasinon pelaajakin vielä. Ja jos se tahtois vähän anasta, sitä mennä saa hakemaan tuolta verikoispaikasta, et sitä ei saa tosta noin. Me menemme naisten vessaan. Naisten vessaan. Ja oliko se niin, että täällä oli yksi pönttö, mistä päästiin jopa... Pitäisi olla siellä toisella puolella, että... Se ei ollut tämä paikka, että se oli jossain, se oli siinä toisella puolella vastapäivässä. Mennään nyt, hyvää ihmeä. Mennään miesten vessassa. Mieluummin paikka sinnekin, Pervo. Oi, eihän missä se oli? Oliko se tämä? Mä muistan, että joku... Onko tuossa pytyssä mönjää vai mitä tuo on? No niin siinä. Katsos vaan. Siinä oli meillä avoin reikä. Missä avoin reikä yleisestä käymälästä. Yleinen käypälä. Mitä nimityksiä vessalle mahtaa olla? Anteeksi. Hyyskä. Hotelli helpotus. Posnli pytty. Husseli Werneri. No siellähän se Husseli Werneri on. Mennään takaisin. No, mennään takaisin. Englantilaisilla on kovin sana. Ja se on John. Mennään Johnny, joo. John! Ja siinä on kamera, hei, come on. Kamera. Mikä teille tuli? He pelkäävät täällä. He pelkäävät. Koska iso paha Mario on tullut. Ei ihme, että pelkäät. Vaimo menee karkuun ja aviomies juoksee aivan toiseen suuntaan. Anteeksi, arvon lapsi. Ettehän te ole lapsia. Te olette nyt mies ja vaimo. Tämän Oskiksen selvennyksen perusteella te olette mies. Minusta tuntuu, että jos he ovat siellä huoneessa on pari sänky, he ovat siis aviopari, mies ja vaimo. Avataas tämä. Joilla on nyt vähän pelkoja, jotka ovat nyt joutuneet pelkokertoimien, joka järjestettiin Sirena hotelliin. Nyt on kyllä kamera niin patasurkia tässä hotellissa, että ettei tarvi veksata mitään niinku. Voitko toimia? No niin, ovet auki. Mario tulee. Lisää pelkokerroita, kun talous tässäkin allasosastolla tai mikä allashuoneessa on kanssa haamuja kaapissa. Ja me ollaan taas jossain. Come on, nyt tää ihmisten huoneisiin tunkeutuminen, se onkaan käynyt jo pikkasen liian paksuksi. Tää homma. Olikohan täällä mitään muuta? Täällä piti olla se reitti sinne
Eikö täs pitänyt olla jossain sängyssä sieltä pääsi sinne venttiiliin? Oskis duppas. No, minnen minä sen nyt paniin? Oletko sinä nähnyt ananasta jossakin täällä? Mä en oo nähnyt ananasta, mutta... That looks suspicious. Siinä oli reikä. Reikä seis. Katsoppa siellä sininen kolikko. Tämä oli se sänky, haamuherra. Ei ollut tämä. On tämä huone. Mä sanoin, että se on tää huone. Kaikki yskimiset sensuroidaan. Niin, Oskis. Olen pahoillani siitä. Koska minun failin montake on niin valtaisa, enkä usko, että sinun turinoitasi saatiin sillä videolla, niin sanoppas nyt, mitä sinä oot niinku tehnyt syksyllä? Edellisen esiintymisesi jälkeen, kun oli siis... Viimeisen esiintymisen ei taisi olla silloin kesäkuussa, kun velimme Deluxeja Astakan kanssa, niin tota... Siitä eteenpäin olen ollut aika... Siis niinku armeija ollut koko ajan mielessäni, että en sen suurempia ole, ja muuta kuin... Käynyt asevelvollisuuttani ja ottanut aamukasa laskesi. Sitten tässä on manga tullut luettua aika hitokseen paljon. Ja anime onkin jonkin verran joku 3-4 animea tuossa kesäkuun, niin kuin heinäkuun aikana. Ja sitten nyt tässä lokakuussa niin joki 3 on jo voinut vähän katselemaan. Ei enempää ole maistunut. Ja sitten mä oon tässä miettinyt, että mitä pitäisikö nyt oikeesti ruveta niitä kirjoja kirjoittamaan, kun en oo 2 vuoteen mitään luovaa ruvennut kirjoittamaan. Sitten mä en oo kirjoittanut englanninkielisiä tekstejäkään. Archive of Our Own, missä mä kirjoitan samalla käyttäjänimelläni Oskistamat maanka siikattakaa, jos tykkäätte fanfictionista tai fanfikeistä ylipäätään, niin minut löytää sieltä sitten. Nimellä Oskistamassa mangaka. Ja sit mä oon vähän miettinyt, mitä ton mononormaalin jälkeen tekis. Varmaan Pokemon Sunin joku mono-haaste, mut sitten te saatte varmaan sitten päätellä, että mikä se on. Mä tiedän se, jos on mulla valmiina, mutta en oo paljastaa sitä mono-haastetta. Tässä ihan sivumainintana siis Oskiksella itsellään ei ole tällaista kompyyteriä, millä pystyy editoimaan videoita, niin meikäläinen on vastuussa tämän herran kaikista videoista. Pineapple Apple Pen, voi vitsi, ei se meemi on liian suuri, mä en halu, sieltä ei ees. Ei. Älkää tehkö sitä. Pysykää me vessahuumorissa ja kaikessa muussa, mutta ei Pineapple Apple Penis. Anteeksi, sinä voisit kyllä sitä yläkertaan. Minä opastan itteni yläkertaan. Näs. Noin. Ja sitten tästä, ei kun hetkinen, tuossa on sisään. Vuoden kylmää hikeä. Onko se normaali? On. Joshi, me... Seinän yli ei päästä. Niin meidän on pakko mennä sitä kellaria. Joshi, hei. Nyt. Ei tästä tule mitään. Noniin. Tuohon ei vaati se oikeesti just ton... Jos se rimpulmasi, jos haluat oikeesti päästä pois tuosta sängyn päältä. Siinä oli joku reitti siellä. Juuri nämä. Jäin avupäin yläkertaan. Minua olisin täällä taas. Sä et oo oikeesti nukkunut, hyvä mies. Mä en ole nukkunut oikein. Mä oon univelkaani, koska armeija. Armeessa ollaan aina uni. Just tuntuu, että se 8 tunnin yöuni ei riitä minulle. Tarvitaan 10. Mennä reiästä sisään. Tämä nyt oli sellaiset skills, jump skills. Noniin. Noin. Ja nyt tiedät, mitä tehdä. Nuoleminen tappaa. Voi vitsi, Jossi kuoli. Eikä meidän pidä hakea sitä takaisin, koska
Musta tuntuu, että tässä on se yksi iso haamu ja sitä ei voinut ylittää. Jep, elikkä... Takasin. Ei, en mä nyt... Tämä on erittäin rasittava ja pitkä kenttä, eli... Suosittelin sen ottamaan Yoshin mukaan ja pitämään sen hengissä niin kauan, kun olette ylkkäys. Mut eikö tässä ollut reikä? Pääsee loppujaukulle siihen. Virkistäville virkistävää kampeessa. Tossa sitten se meni shiny. Meidän pitää ottaa lisää energiaa. Jos kulutti sitä niin paljon. Hyvä. Ja nyt. Ei ryssitä tätä. Ei nyt ryssitä tätä. Nyt ei vedetä minkään näköisiä. Siellä se on siivoa, että sut sä oot ansassa, jos kun sut vapautuu. Mikä reikä tämä on? Älä mennä sen reikä. En mä halua mennä reikä. Mennä sen reikä. Hoitaa nämä isot aavet pois. Täällä on Blue Coinikin kelpaa kyllä ihan kivasti, mutta... Se kun ei muista tätä. 55. Varmaan pelin lopussa. Oliko tuolla toinen hengen kolikko? En minä nyt välitä. Jos sieltä loppuu mehu ja minulta loppuu järki tähän touhuun. Kyllä! Siinä! Jossakin pääsee mukaan. Shiny! 50 shinya. Vielä 10, niin päästään final bossin luokse. Ja kato, sit... kännykkä. Se ei... Oliko niin hieno voito tullut? Okei. Okay. Laita se pois. Nyt mennään kasinolle, kun nyt se on auki ja pojat saa sen kundoon ja lähdetään kasinolle. Säkikö äsken siltä henkilökohtaisen mielipiteen? Jos sä saisit valita, tekisit sä läpipelut enkuks vai suomeksi, kumman sä tekisit? Mä olen ajatellut aikoinaan, mulla oli semmonen multikielinen systeemi, eli halusin tehdä kontenttia sekä englanniksi että suomeksi, mutta koska loppujen lopuksi se ei johtanut mihinkään hyvään, niin Josta tuntuu, että tämän Casino Delfinon musiikki on remixattu, tai sen voi tarkka silmä, tarkkakorvaiset kuulla. Super Mario 64 DS-versiona. Siinä on yksi minipeli, jossa pelataan korttipareilla. Luigi jakaa kortteja. Ja sit niitä piti etsiä vastavali. Juu, mä muistan, mä ainakin pelasin. Sitä tuli rämpiteltyä, kun mentiin kesäksi on kappaliksi viikoksi, oliko se nyt viikko vai kaksi, oltiin. Oltiin viikko yhdessä paikassa, niin siellä tuli sit aina iltaisin rämpiteltyä sitä, kun ei ollut mitään muutakaan. Tän takia mä en käy uhkapeleissä, kun ei koskaan tuu seiskaa. Ei! Tällä tavalla me saataisiin itsellämme yksi shiny, jos käymme 100 kolikkoa jokaisesta vaiheesta. Mitä, ei. Ja. Ei mitään haamuja. Mitään puita. Mulla on kyllä surkein tuuri ikinä. Miten? Tää veijen vihaa mua syvästi. Joo. Jos sillä on omaa tahtoa, niin se on ottanut ihan pahasti itse nyt. Koska olet niin sivuun kuin saat. Mene. Mitä? Oi. Ja sit täällä on vielä yksi arvoitus jäljellä. Itse... Tämäkö on se meidän mysteerimme? Shiny! Putken sisällä tietenkin pitää mennä, ei se siinä ollut.
Mä voisin ajatella, että se olisi, toi olisi muuttu joksikin portaaliksi, joka olisi vienyt sut sit sinne putken sisään. Toivottavasti siellä se olisi kappale Sky and Sea. Tällä pelillä on todella rentouttavat musiikit. Tällä pelillä on kauniit musiikit. Tällä on kauniit musiikit. Tämä peli on mestariteos yhtä paljon kuin tämä juuri tullut Super Mario Odyssey. Joka on varsinainen mestari, toi sovia löi 64 Galaxy ja Sunshine menetellä, mutta Sunshine on aina ollut paras. Se on aina paras, sitä ei... Vaikka olis se jonkin mestariteos. Noniin, koitas nyt. Tää on vaikeeta. Bam. Siis GameCuben kontrolleri ohjain on mulle ydinfysiikkaa. Mä en ymmärrä tätä ohjainta. Se ei koskaan... Tää ainakaan mun hyppysissä ollut ikinä parassa. Se on pilannut mun sikreetit. Kaikki muut Marjan välit menee täydellisesti paitsi Sunshine. GameCube ohjain on vaan niin jännä. Mä voin tulla sisäpuolelle. Tietenkään, se on huijamista. Hei, selkeästi tähtäsin tuohon. Menkää oikealle paikoille. Noniin, hyvä. Vielä nämä. Ei, ei enempää laatikoita. Yksi. Noi. Ihan kauheeta sisälle. Heti tipun nyt sinne, noi. Sai vaan poika. Sekretti. Ja. Jana. Let's go. Ei kai tää oo yks niistä. Tää ei näytä pahalta. No tää ei näytä pahalta. Tää on yks se on näitä... kiva. Auringonlasku. Oho, hei hei hei, älkää nyt työntäkö minua alas. Minä en halua enää tehdä mitään tyhmää. Toivon ihmistä vastaan. Roskis on hyvin väsynyt mies. Minä olen painanut. Sä oot painanut duunia. Mä oon aina töissä. Hei hei hei, mitä duunia Roskis mukaan painaa? Armeija on vaan ollut siellä lihemmin. Ei se ollut. Tuntuu, että mä olen vähän niin kuin... Armeija on armeija. Ei sille voi mitään. Se kuuluu olla vähän. Se on kuuluu olla vähän raskas. Se on joka miehen velvollisuus. Joka se suomalaisen miehen velvollisuus käydessä. Mutta suorittaessa. Tietenkin sitten, jos teillä on joku näköinen selkä. Okain siellä joku oma henkilökohtainen vakaumus tai oma... mielipide, jos olette... Emme tietenkään tuomitse sitä kumpikaan meistä, ja teillä on omat syynne siihen, jos teillä on joku sairaus, niin... se tietenkin estää teitä, eikä sitä sit voi mitään. Se vaan on. Kyllä tää on niin merkillistä, kun sulla on niin... Siis! Rauha. Arvo keulimaan. Mitä? Unohda se sieni. Mitä sä, Mario, kävelet? Ei tää niin kasuaalinen ole. Oi voi. Tää menee vinottain. Oi! Oh! Oh my god! Oltiin lähellä. Oltiin tosi lähellä. En häpeä. Oli hyvä yritys. Meillä on kaksi elkkää. Jos me jatkamme tätä menoa, niin ei oo mitään ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Ja, ei tää siis, tää ei oikeesti oo paha. Ei tää oikeesti paha tämmönen. Tää on yksi tämmösiä leppoisampia tämmösiä harjoitteita, mitä Sunshineissa voi tehdä. Tosta vois mennä vaikka noiden yli, mutta mä en uskalla tehdä mitään noista vaihtoehdoista. Eli hypätä tosta oikealta kesken, mennä siitä. Toi olisi muuten ollut mun kuolema, jos mä olisin jäänyt tohon juun. Se ottaa nenästään kiinni ja vähän niiskuttaja sinne.
Tai sit ainakin näytti. Oi vitsi, tää on pelottavaa. Sitten tulisiko kenties kyytini tuolla noin? Kyytimme? Ai niinku me ollaan me. Me olemme... Minä olen me! Tätä teillä armeijassa, koska minä olen me ja sinä olette... Hei! Nyt on niin hikiset kädet ahdistaa. Voi kumpa, minulla olisi vaan fludi, niin nämä kaikki olisi lasten leikkiä. Kuin duplot ja junarataosaset. Kumpa minäkin pääsisin yli tämmöisestä. Hetkinen, olenko tuolla kenties sieni? On siellä. Otamme sen. Hoho. Meinas, mutta ei meinannu. Miksi yritin mennä? Sitten tulee Game Over. Mä en kyllä sen jälkeen näistä jaksa enää yhtään mitään. Okei, meillä on nyt nolla elämää. Mitä tässä tapahtuu? Sulla on nolla elämää. Mulla on nolla elämää. Tää on paras mennä läpi. Tää on paras mennä puikkoihin. Mä otan muuten ton sienen tuolta. Mä haluan sen. Mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa elämässäni nyt kuin ottaa se sieni. Mua pelottaa. Kai sä ymmärrät se, Oskis? Ymmärrän tietenkin. Mullakin on täällä ihan... Mä vuodan täällä kylmää hikeä. On vähän muutenkin kuuma. Ehkä se johtuu tämän huoneen jäätävästä tunkkausta, että tää on niin intensiivistä, että hiki tulee väkisin. Ainahan meille tulee, kun vedetään arjataisessa, että aina tulee hiki. Voidaan siis sanoa, että tämä onkin penkkiurheilu ykköstä. Tai penkkiurheilu kääkkiluokka, jos kerran hiki tulee sohoa istuessa ja ohjelmaa. Noniin, nyt tulee kohtalon hetket. Nollista mennään! Let's go! Let's go! Shiny! Shiny! Tuu nyt tänne mikin puolelle ja huuda sinne mikin ohi. Mutta joo, siinä oli Super Mario Sunshine -jakso tällä kertaa. Täytyy taas lähteä leikkaamaan. Vierasjaksot on ollut pitkiä. Antaa niiden olla, koska muuten nämä Sunshine -jaksot on todella lyhyitä. Joten ensi kerralla vendään loput Sirena Beachistä. Oskis kohtaa Kasinon bossen. Niin. Aa, sekin tulee. Kun mä puhuin, että se Oskis kohtaa Kasinon bossen, mä tarkoitan, että sä pelaat sen myöskin. Ai, mäkö pääsen puikkoihin? Katsotaan. Mutta se nähdään ensi kerralla, se on meidän puolesta. Morjens. Morjens.